Niin, no meille Espoossa kaupunkina niin yhteiskuntavastuu on itse asiassa meidän ydinbisnestä. Mutta taas jos ajattelee tuolla yritysmaailman puolella, niin näkisin, että se ei tänä päivänä enää voi olla niin eriytetty osa-alue, joka on yhden henkilön tai jonkun tiimin vastuulla, vaan näkisin, että se yhteiskuntavastuullinen ajattelu ja toiminta, käytännöt pitää olla osa ihan kaikkea tekemistä. Ja vasta silloin se voi sanoa, että yhteiskuntavastuu muuttuu myös yrityksen menestystekijäksi. Espoon elinkeinopolitiikan tavoitteena on luoda edellytyksiä elinvoimaiselle toiminnalle ja kunnalle, jossa ihmisten on hyvä elää ja lasten kasvaa. Mä näen, että meidän tehtävänä on saattaa yhteen uudella tavalla toimijoita, jotka ehkä ei ole aiemmin tottuneet tekemään yhdessä töitä. Isoja ja pieniä yrityksiä, akateemista maailmaa, julkista sektoria ja ehkä kolmannenkin sektorin toimijoita uudella tavalla. Ja siten, että tuodaan mukaan keskusteluun alusta lähtien myös se yhteiskuntavastuullinen ulottuvuus. Keskustelu siitä, että mitä me voidaan yhdessä tehdä, joka olisi vähän enemmän kuin lakisääteiset tavat toimia, vähimmäisvelvoitteet. Niin näkisin, että tässä on niitä elementtejä, joita me Espoossa rakennetaan yhteiskuntavastuullista elinkeinopolitiikkaa. Käytännön tasolla kunnissa elinkeinotavoitteita yhteiskuntavastuullisesti edistetään myös maankäytöllisin päätöksin ja linjauksin, etenkin niiden pitkän tähtäimen päätösten merkeissä. Meillä Espoossahan on 5 kaupunkikeskusta, joka on meille mahtava rikkaus, mutta myös aikamoinen haaste, että kuinka me kehitetään Espoosta entistä elinvoimaisempi kotikaupunki meille espoolaisille siten, että syntyy entistä vahvempi yhteinen Espoo-identiteetti, mutta samalla siten, että nämä 5 aluekeskusta kehittyy niin kuin omien profiiliensa mukaisesti erityisiksi ympäristöiksi, mutta siten, että ne tukee toinen toisiaan. Ja näen, että sitä yhteiskuntavastuullisuutta on kehittää näitä keskuksia tasapainoisesti ja siten, että esimerkiksi niin eri keskuksissa niin asuu eri-ikäisiä ihmisiä ja palvelutarjonta ja työpaikkarakenne siten muotoutuu myös semmoiseksi mahdollisimman monimuotoiseksi. Espoon arvoihin kuuluvat kumppanuus ja yhteisöllisyys ja kestävä kehitys. Ja olen ehdottomasti sitä mieltä, että yhteiskuntavastuullinen ajattelu on jokaisen espoolaisen vastuulla. Se ei voi olla yhden ihmisen tai pienen tiimin tehtävä, vaan me rakennetaan joka päivä omalla toiminnallamme ja omilla päätöksillämme Espoota entistä vastuullisemmaksi. Tässä on selkeä analogia ympäristöajatteluun. Että aikanaan kun alettiin tehdä ympäristöjärjestelmiä, niin yrityksissähän oli se yksi nimetty henkilö, joka teki sitä ISO-standardin mukaista järjestelmää. Ja jos joku soitti firmaan ja kysyi jotain aiheesta, niin kukaan muu ei uskaltanut kommentoida mitään muuta kuin tämä yksi ihminen tai nämä 5 ihmistä. Tänä päivänähän ympäristöajattelu on läpileikannut yritykset ja jokainen osaa vastata näihin kysymyksiin. Yhteiskuntavastuullisuus on mun mielestä ihan samanlainen asia.